Heippa Veisun Heilu Villes. Tällä kertaa suunnataan katseet viikinkiteemaiseen syyskuussa 2017 perustettuun Nordic Casinoon, joka on, yllätys yllätys, suunnattu pohjoismaalaisille pelaajille. Sivusto on käännetty suomeksi, asiakaspalvelu palvelee englannin kielellä, tosin ilmeisesti mailin kautta Aspa palvelee myöskin suomeksi. Tällaista huhua olen kuullut. Maksutavat on ihan mukavan kattavat, niin kuin tuosta kuvasta näkyy. Ja saitti toimii tosiaan Kurakaon lisenssille, eli voitot eivät ole täältä nostettuna verovapaita. Ensitalletusbonus tällä Nordic Casinolla on peräti 200%, jopa 1000 euroon saakka. Ja sen päälle lisäksi vielä 20 kappaletta free spinnejä Spin Omenalin ja Bongon valmistamiin slotteihin. Yhteensä pelaajan edut kahden ensimmäisen talletuksen yhteydessä on jopa 2000 euroa pelirahaa sekä 20 ilmaiskierrosta. Bonus on kuitenkin tämmöinen niin sanottu non-cashable bonus, eli itse bonusrahaa ei voi koskaan kotiuttaa. Kuitenkin tämä tarkoittaa sitä, että saat ison pelikassan aika pienellä panostuksella ja voit tavoitella voittoja vaikkapa sitten pikkasen normaalia korkeammalla panoksella. Maksimipanos kierrättäessä on jopa 10 euroa per kierros, ja kierrätysvaatimus se on melko korkea, niin kuin arvata saattaa. Eli 30 kertaa talletus plus bonus, jotenka kokonaisuutena isosta bonuksesta huolimatta nämä ehdot ei välttämättä mitenkään erityisen pelaajaystävälliset ole. Pelivalikoima, se on melko perustavaraa. Pelejä löytyy yhteensä yli 400 kappaletta. Valmistajista löytyy muun muassa NetEnt, mutta myös paljon tämmöisiä tuntemattomimpia slottivalmistajia mukana on, kuten Fugaso, Game Art, Booming Games, nyt pari kappaletta mainitakseni. Pelit voi aulassa ilmeisesti ryhmitellä valmistajan mukaan kirjoittamalla tuon valmistajan nimen hakukenttään. Se voidaan testata kohta, miten se toimii. Mutta kokonaisuutena kyseessä on ihan ok kassu, ulkoasu, pelivalikoima, ihan kohtuullisen hyvät, mutta muuten ei välttämättä mitenkään erotu positiivisesti muista kasinosaiteista. Mutta käydäänpä toteamassa, miltä tämä homma oikeasti näyttää. Nettikasut.com on jälleen paikka, mistä löytyy kaikki tarvittava info sekä myöskin linkki tuonne sivustolle. Mennään kokeilemaan. Alright, rekisteröityminen ollaan saatu tehtyä, ja tosiaan tälle saitille on toi 200 pinnan bonus, niin kuin luvattiin, eli parinkymmentä depolla saadaan 60 euron pelikassa tänne, millä päästään kokeilemaan näitä slotteja. Tää aula, mikä meitä tervehtii, joo, okei, yläpuoli on aika visuaalisesti erilainen kuin muualla, mutta muutenhan tää aula on aika lailla peruskauraa, hyvin simppeli. Tässä on listattuna ilmeisestikin suosituimmat pelit, niin kuin uskaltan veikata, joo, kyllä. Muuten on jaoteltu uudet pelit erikseen, videokolikkopelit, klassiset pelit, kortti- ja pöytäpelit, kevyet pelit. Okei, täältä löytyy tämmönen erilainen, sitten totta kai kaikki slotit erikseen. Palvelun tarjoajien mukaan, eli valmistajan mukaan pystyy jaottelemaan näitä pelejä, niin kuin sivusto lupasi, etukyntöön. Eli kirjoittamalla tänne vaikkapa NetEnt. Oho. Niin, saitti listaa kaikki NetEntin slotit, mitä täällä on saatavilla, ja niitähän näkyy olevan aika mukavasti. Yhtä kaikki, ainakin tähän mennessä tämä sivusto on pitänyt mitä lupaa, eli bonus on ihan oikein, eli 200 pinnaa, käykää pikkaamassa se, se on nimittäin ihan hyvä. Vaikka ne bonusehdot on tosiaan pikkasen erikoiset, ne kannattaa käydä lukaisemassa ennen kuin tänne sivustolle rahojaan laittaa. Mutta ei mitään, käydään etsimässä joku mielenkiintoinen slotti, jota käydään pikkasen paukuttelemassa. Hyvä, olemme löytäneet täältä yhden mielenkiintoisen slotin nimeltään Batman, jonka kaikki varmasti tunnistaa. Yhtä kaikki. Mulla ei ole hirveästi pahaa sanottavaa tästä saitista, tähän toimii niin kuin pitääkin, ei oikeastaan siinä minkäännäköisiä ongelmia. Yksi asia, mikä totta kai tässä on kysymysmerkki, eli siinä vaiheessa kun tänne sivustolle menee pelaamaan, niin kannattaa muistaa se, että tähän sivusto tosiaan toimii Kurakaon lisenssillä. Toinen asia, vaikka tämä bonus on, niin kuin sanottu, niin aika korkea, niin bonusehdot, ne on niin kuin sanottu, niin pikkasen erikoisemmat, eli tämä bonus on niin sanottu non-cashable bonus, eli bonusrahoja ei pysty nostamaan täältä pois. Ja toinen juttu, niin toi kierrätysvaatimus näinkin isolle bonukselle, niin se on aika korkea, 30 plus 30. Eli näiden asioiden kanssa, jos pystyy elämään, niin ei mitään, sivusto on toimiva, pitää minkä lupaa. Bonus on oikeanlainen, niin kuin tuossa kuvasta äsken nähtiin. Ei hirveästi pahaa sanottavaa, käykää riipasemassa. Voin ihan lämpimästi suositella. Ei muuta kuin pelailemisiin ja peli onnea kaikille. Morjesta!